Onni. Voi vähän aikaisemmin jarruttaa. Niin. Joo. Heti kun haluat. 20. Pikkudyppi ja oikein yksi lyhyt. 30. Vasen kolme lyhyt. Lopussa yli. 80. Oikein kolme lyhyt. 40. Pikkudyppi 30. Vasen neljä lyhyt. Älä. Ja oikein 7. 71. Oikee 6 lyhyt ja vasen 3 lyhyt 30. Nyppy ja oikee 5 lopussa yli ja vasen 7. 30. Jarru, nyppy oikee 2, kirra oikee 7. 50. Pikku nyppy ja vasen 2 lyhyt 30. Vasen 5 yli isolle 30. Ja tähän kirraa. No niin. Oikea vasen 2 lyhyt 80. Nyppy ja vasen 1 lopussa yli 100. 20 vasen 3 lyhyt 50. Nyppy ja oikea 2 kirraa kolmoseksi. 40 nyppy 150. Pikku nyppy 20 oikea 4 lyhyt sumppu. 50. Oikee 3 lyhyt ja vasen 4 pitkä. Loiva alku. 100. 2 lyhyt lopussa yli. 50. Vasen 4 pikkusumppu. 30. Nyppy vasen 1 lyhyt. 50. Maali 60. Oikee 4. Fiilisko? Ei oteta nyt lähteä. Okei. 100. Vasen 2 lyhyt. 130 yli. Oikee 1 yli 50. Oikee 2 kirraa kolmaseksi. 30. Nyppy 20. Vasen 3 lyhyt. 100. Pikkunyppy ja oikee 4. Ja vasen 2 lyhyt, 71. Vasen 2 lyhyt, 201. Voisi ehkä joku 2,5. No joo. 2 nyppyy, 30. Vasen 2 lopussa yli, 40. Oikee 2 lyhyt lopussa yli, 70. Nyppy 30. Oikee 1 yli heittää. Pitäisikö sitoa vähän? 80. Oikee vasen 2 liukas jarru 40, nyppy oikee 6 alas. 50. Oikee 2 60. Vasen 7 lopussa yli 30. Sama virhe. Oikee 7. Ja vasen 4 lopussa yli 30. Oikee 3 lyhyt. Ja vasen 7 lyhyt. 71. Vasen 6 lyhyt. Ja oikee 3 lyhyt. Älä. Lopussa yli. 60. Vasen 2 lyhyt. Yli. 60. Maali oikee 4 lyhyt.